Halippa, tsuippa, tsip, tsip, erittäin, erittäin mukavaa keskiviikkoa. Lähdetään Nalle Wahlroosista eteenpäin. Nalle pyydettiin äsken tossa ja tänne on myöskin Leena Kaasinen pistänyt, niin otetaan lyhyet Nallen kommentit. Nalle, millaisia miettejä? No siis täytyy sanoa, että siis mua ei ole koskaan kiinnostanut, että paljonko nousee penkistä. Vaan kyllä paljon kiinnostavampaa on se, että paljonko nousee pankista. Kiitos Nalle, just tämä me haluttiin kuulla. Ville Haapasalo, meidän kaikkien favoritti. Ville Haapasalo pyydetään niin useasti, toivotaan Ville Haapasalon tämän päivän sanalaskut. Ville, tervetuloa. Kadva, rajava, radjava, radjava. Eli suomeksi, hätätapauksessa rikon lasi. Voin kertoa teille, rakastan noita meidän veli venäläisiä. He osaavat loistavalla tavalla kiteyttää tilanteet sanalaskuilla. Mutta sitä ennen, kun otetaan vielä toinen sanalasku, otetaan pieni huikka. Oi oi, taisi mennä tämän votkan sekaan hieman myös käsidesiä. Ei se mitään. Itse asiassa voi kertoa, että olen huomannut, jos yhdessä illassa aikaisemmin minulla meni 2 pulloa votkaa, ennen kuin sain mukavasti sohvalla unta. Nykyään tarvitaan vain 1,5 pullo ja 1 pienempi pullo, silmätippoja. Ne kun sekoittaa, niin voi kertoa, että uni tulee nopeasti. Mutta otetaan vielä siis toinen sanalasku tähän iltaan. Se kuuluu seuraavasti. Ja se on suomeksi tietenkin. Älä yritä pysäyttää sahaa käsilläsi. Katila, dobry večer, katila. Kiitos Ville. Näillä sanoin, no hyvin opettavaisia nämä Ville venäläiset sananlaskut, aivan selkeästi. James Hetfieldia pyydetty Metallica. Enter Sandman. Miten se menee Enter Sandman? Mutta nyt kun vedit sen tohon, niin pakko katsoa tästä näin Enter Sandman. Se on... Otetaan sieltä, joku ihmettelee jo siellä. Niin se on tietysti. Yksi laida, enter night, take my hand, went off to Neverland, yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, oh yeah, yeah, oh yeah, X, oh yeah, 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 oh yeah, who, ho, he, yeah. No niin, no, itse pyysitte. Itsehän saitte sitten sitä oikein kunnolla. Sitä itteensä. Se on muuten ihan mainio haama. Metallica, yeah! No niin, se ottaa samalla tavalla musta haltuun kuin Arnold Schwarzenegger kanssa. Get into the chopper, get down again. Joo. Hei, Marja-Liisa Kirvesniemen lyhyitä terveisiä pyydetty. Henna Lintukangas, Sirpa Höltä, Sirpa Numminen, Sylvi Sinikka Sirainen, Ismo Riuttala, Pirjo Kaskisola, Anne Mäkinen. Koko tämä jengi pyytää Marja-Liisaa. Joten otetaan nyt sitten vaikka pieni pätkä Marja-Liisaa. Kyllä minä kerta kaikki on niin iloinen siitä, että nyt me on ruvennut rullasille sivakoimaan ja välillä minun nopeus menee tuonne 3. saalle ja simpeleet minä lähin ja sit minä välillä löydän itteni Oulustakin ja nyt minä sit vaan sauntille kaikille, että kaikille oikein munarikasta pääsiäistä ja syökäähän tuota mämmiä niin kuin mietaa, että kerta kaikkia. No, kiva, hienoa. Tässä pienet pätkät. Sitten hei, Janne Ronikonmäki ja Tuomo Miettinen heitti vanhaa kunnon Raimo Ilaskiveä. Täällä on pyydetty sitä, että voisiko olla vielä näitä semmoisia klassia vanhoja imitaatiohaamoja, joita ei vähän aikaan kuultu. Joten otetaan sitten Raimo Ilaskivi. Raimo Ilaskiveessä totta kai oli hyvin tärkeää se, että hänellä on tuollainen pikkaisen, voisiko sanoa, lammasmainen puhe. Ja jos ihmettelette, minkä takia minulla on nuo huulet tällä tavalla tötteröllä, niin se johtuu siitä, että revin äsken itseltäni suusta tutiin irti. Okei, kiitti. Kiva tämä kuulla. Tero Siivikko heitti mulle tämmöisen kuin Pikku Ville. Pikku Villehän oli itse asiassa Joonas Myllyveren nimisen imitaattorin loistava pikku, tämmönen pikkulapsi ääni, millä hän teki vitsejä. Ja mä itse kehitin itseäni yksi mun ensimmäistä hahmoista, kun mä olin,
mitä mä nyt sanoisin, ehkä jotain 10-11-vuotias, niin mulla oli semmoinen kuin Pikku Eemeli. Ja Pikku Eemeli puhuu tällä tavalla, Se Pikku Eemeli oli sellainen kiva kaveri, joka aina oli vaikka se sellainen hirvittävän pelokas. Ja sitten se sillä lailla hirvittävästi puhui kaikkia vitsejä. Ja se oli sellainen kaveri. Kerrotteko te, että mikä homma? Jos ajattelee, niin 3 vaihtoehtoa, että mikä ei ole maa, niin on Ruotsi, Puola ja Kuola. Se oli sellainen kaveri, joka sellaisia ajatteli, sellaisia juttuja, se aina ajatteli, aina se oli sellainen pikkuveli. Nina Lindholm heitti mulle aika hyvän hahmon, mitä... Mitä ei ole pyytänyt muu? Keke Armstrong. Joo, siihen on hyvä hahmo. Joo, mä tiedän, että se on oikein hyvä, koska se on tehnyt hyvä paljon rankipikkukilpailu. Kupsi pelaa tosi hyvä pallopeli ja mä tiedän, mä olen ollut tehnyt tosi hyvä työ ja kaikki on tehnyt hienosti. Se on musta, se on todella kiva. Keke Armstrongilla on kanssa niin kuin todella oma fiilis, millä tavalla se pelaa ja puhuu. Niin, mä tykkään. Mä uskon, että rankipilkkukilpailu tänäänkin meillä on ja mä tehtän hyvät duunit täällä. Kaikki tehdään Pasi Rautiaisen, Pasin kanssa kivalla studiossa ja samoin Klinka Ville. Ja mä tykkään, joo. Joo, kiva, joo. Pientä pätkää. Arvi Vuolab sanoi, että miten olisi pieni spede. Nimittäin pikku spedete. Tänään on pääsiäishaaste. Nimittäin kuinka monta kertaa kuka painaa nimittäin punaista nappia. Ja voidaan tehdä myös sillä tavalla, että ammutaan muutama väri kuulla. Ja nimittäin sen jälkeen tilanne on se, että hypitään hyppynarua, mutta uusilla säännöillä niin, että spede voittaa aina. Nimittäin näin on, kyllä vain. Hei, sitten otetaan täältä Sauli Niinistö. Otetaan Sauli Niinistöstä pieni pätkä, joten totta kai meidän pitää kuulla myöskin presidentin miettiä tähän päivään. En tiedä, jos luitte näitä hänen uusimpia twiittejä ja muita, mutta ehkä niistä muutama sana. Sauli Niinistö, tervetuloa. Jep, jep. Hyvät kansalaiset, mietwurstit. Tänään on ollut hyvin tärkeä päivä. Ja voi sanoa, että saimme paljon suojavarusteita kokonaisen lentokoneellisen lastilliseen niitä. Ja mikä hienointa oli se, että ne vietiin oikein VTT:lle tarkastettavaksi. Eli Vanhaisen takapihan tontille. Ja kun siellä VTT tutki näitä varusteita, huomattiin, että siellä lukikin Made in Hong Kong. Joten ei, se oli pikku huijaus, mutta niin kuin tiedätte, ihan jokainen suomalainen, jos tilaatte tuolta verkon kautta Kiinasta, niin sieltä saattaa tulla mitä hyvänsä. Ja eilenhän minä tein loistavan havainnon. Jos huomasitte, niin twiittasinkin siitä, eli kylmällä ilmalla suusta tulee huurua. Sanoin tästä jopa pojalleni Aarolle. On tärkeää se, että erityisesti tuo huuru on suusta tuleva huuru. Se on erittäin paha asia, erityisesti jos on lohikärmeiden kanssa tekemisissä. Ja Aaro lupasi olla kaukana huurusta ja kaukana lohikäärmeistä. Mutta sanottakoon näin, että kyllä tässä karanteenissa kotona on ollut aavistuksen tiukka. Moni kun on kysynyt, mikä on minun ja Jennin parisuhteen salaisuus, niin voin sanoa, että parisuhteemme salaisuus on se, että me molemmat käymme kerran viikossa illallisella. Minä käyn tiistaina ja Jenni torstaina. Kiitos. Kiitos, loistavaa.
Kiitos Kirvi, hienoa tota, Niinistö, kiva kun täällä. Tommi Mäkistä on pyydetty. No pitäisikö, te otetaan Tommi Mäkinen, Päivi Järvinen, Mari Kärkinen, Pia Karjalainen on pyytäneet Tommia. Niin tota, otetaan sitten, otetaan vielä Tommi Mäkinen. Tommi, tervetuloa. No kyllä kaiken kaikkia hyvillä veliksellä, että tuossa pari päivää sitten ihmettelin tallissa kavereille, että mikä ihmeen halo nyt on noussut yhdestä koronasta, että minäkin olen omasta mielestäni jo kohta 15 vuotta ajanut koronalla ja no sitten kaverit sanoivat, että se on korolla eikä korona millä on tajellut, niin voi helekkari, kyllä se on pakko sanoa, että minä olen nelinkertainen maailmanmestari, mutta yksinkertainen ihminen. Kiitos Tommi, tämä nimenomaan me haluttiin sulta kuulla. Joo. Juha Mieto on hahmoista, ketä on pyydetty paljon ja päätin, että mä tein sitä pienen pätkän tuossa Huomenta Suomessa eilen, jos joku teistä sen kerkesi näkemään, mutta otetaan vähän pidempi pätkä Juha Mietaata ja nyt tietenkin kun on tämmöinen pääsiäisen aika, niin Juha Mieto, tervetuloa. Kysytään herralta vähän kuulumisia. Juha Mieto, millainen suhde sulla on mämmiin? No että kyllä kerta kaikkiaan mulla on enemmän kuin rakkaussuhde mämmihin. Sen suhteen että äiti teki maailman parasta mämmiä ja meillä oli oikein kunnon tuoheestakin olevia ropehia muutamia, jotta kun yhden ropehellisen vain mämmiä sai nuorena syödä päivässä, niin nyt aina aamulla ensin kattilallinen kaurapuuroa, joka tekee sellaisen limaisen kalavan tonne vattan pohjalle. Ja sitten mämmiä on lapannut menemään radiittiona sellaisen 40 ropehellista mämmiä menöä päivässä. Siinä mämmin päällä en tykkää kermasta, vaan lehemistä suoraan lypsetähän sinistä maitua ja pikkuisen sokuria siihen päälle ja porskuuttelen näillä menemään. Se on niin suurta herkkua. Yhden mämmin ropehellisen kanssa on ollut jopa naimisissa. Jälkikäteen on ihmetellyt, että se oli kyllä ylivoimaisesti paras suhre tämän mämmin ropehellisen kanssa. Ja hienoa näin pääsiäisenä on, että tuloo jopa munat maalat. Siinä munia maalatessa rakkauden kipinä lentelöö, kun kipinä pääsiäisen valakiassa parhaimmillaan. Kaikki emännät nyt toivotan tervetulleeksi ison Jussin tupaan. Värjättyjä pääsiäismunia kattelemahan ja tarkastelemahan. Ja täällä Jussin tuvassa niin kaikki on mahdollista. Kaikki on mahdollista, paitsi pyöröovesta hiihtäminen. Se on muuten vaikeaa se, kuulka, pyöröovesta hiihtäminen, niin koittakaahan sukset ja jalassa. No niin, kiitos oikein paljon, Juha Mieto. Mun täytyy sanoa, että olen mierossa ja ylipäätään uissa haamuissa aina se, että sitä ei malta olla riittävän hiras, niin kuin on Juha Mieto. Ja pikkaasen vähän enempi vielä volyymea. Niin mä sanoisin, että Kurikka ja Mieta, niin sillä lailla. Ja Andy McCoy, the Sauli Määttinen, rock and roll, kiitos. Yeah, peace. You must know, yeah. Kerro mä vielä semmoisen jutun, että mikä kivaa, että MTVltä tulee mun viime syksyn show tuossa myöhemmin tänä keväänä, joten katselkaapa myöskin sitä. Mutta siinä showssa muun muassa esiintyi myöskin tämä erittäin toivottu imitaatio lauluhahmo, jonka nyt esitän tähän loppuun. Hän on jotenkin Kaija K. Kaija K, totta kai. Ja niin sehän tarkoittaa jotenkin sitä, että nyt täytyy mennä tuonne vähän paremmille paikoille. Pieni huikka tuolta ja samaan aikaan sitten haetaan täältä. Me tietenkin tarvitaan siihen myöskin vähän musiikkia mukaan. Eihän se muuten olisi musiikki- ja lauluimitaatio. Eli siirrytäänpäs tänne. Ja sitten asetellaan, tehdään asemointia. Käydään vähän läpi Kaija K:n ilmeitä ja eleitä. Kaija K:han on tietenkin tunnettu
Täytyy vähän tehdä tänne lisää vielä tilaa. Kaija Kohan on tunnettu tästä erittäin vauhdikkaista käsistä sekä myöskin siitä, että hän kävelee pylly pystyssä ja pistää menemään. Ja sitten myöskin totta kai siitä puvustuksesta, mikä hänellä on. Ja sitten tietenkin näistä sivuttaisista, missä kädet menee eri suuntaan kuin pää. On tehty vähän tilaa lisää. Yes. Kaija K, tuot se lähtee. Jokainen voi siellä tehdä omassa olohuoneessaan omaa Kaija K:ta. Mut nyt hyvät naiset ja herrat, mä päätin, että mä vähän yllätän teitä tänään, nimittäin pistetään pieni tämmönen alkusoitto ja pyydetään tänne ja kunnolla Kaija K meininki. Se lähtee tästä. Hei, mahtavaa, me saatiin vielä ihmeellinen. Kaija on nimittäin ihan mielettömässä vauhdissa tänä iltana ollut täällä. Ja kyllä, on ollut mukavaa jälleen. Kiitos tästä illasta. Mukavaa pääsiäistä kaikille. Moro!